No niin, morjesta vaan kaikille ja tänään olisi tarkoitus kuvailla vähän videoa tästä meikäläisen Jonnets ES-moposta. Elikkä tämmönen projekti tuli tehtyä. Ja tää on tosiaan vielä ehkä pikkusen projektivaiheessa, sitä vähän viimeistelyä tehdään, jota voitais vähän tässä videolla tehdä. Ja ei kai muuta, eikä se auta muu kuin vähän esitellä, että mistä oikein on kyse. Niin, tää mopo on tosiaan rakennettu My Summer Car-pelistä tutun Jonnets ES-mopon pohjalta. Ja ostin tämän osakasana. Tuli Haminasta asti matkahuollolla. Ja siinä oli runko, keula, oli vannetta, swingi, iskarit, moottori, tanko. Ja mitähän siinä olisi vielä ollut. No mutta kuitenkin niin. Sitten sen jälkeen tulin sitten hommailtua puuttuvia osia. Löytyi vähän penkkiä. Tämä oli ihan musta, kun ostin käytettynä, mutta tuli sitten ostettua punainen penkin päälle siihen. Se ei nyt istu ihan priimasti siinä, että sitä pitäisi vähän laittaa. Ja se on pikkusen likainen, kun silloin käyty just ekat kunnon testiä jo ottamassa. Niin. Tai anneta se haitata. Sitten tankki tuli käytettynä. Se oli musta värinen, oli huonossa pinnassa, mutta oli erittäin hyväkuntoinen. Että oli todella pieni lommo, vaan kun yleensä ne on ne kaikki ihan kitaattu ja täynnä lommoja. Ja kuitenkin niin halavalla sain ja tuli mukaan pensaletkut ja pensahana ja korkki. Pensahanan mä sit vaihoin, kun totesin sitten, että ne tarvikepensahanat, niin ne on ihan perseestä. Kojelaudasta täältä löytyy oranssia tuppea, niin kuin pelissäkin on, ja en nyt sitten tiedä, voiko siitä nyt mitään hirveän kummosta sanoa. Siinä on orkkismittari ja vähän huonosti heijastuu tuo valo tuosta, ja sekä ei ole uusi. Japanista tilasi ja pisti siihen sitten tuon Suomen mallisen pohjalevy, tai tämä, missä nämä numerot näkyy, niin pisti se siihen taustalle ja nollasi siitä samalla. Täällä ei tosiaan ole valokatkaisia, että mä tein tähän itse yksinkertaistetut sähköt, että kun mopo on päällä, niin valot on päällä. Niin ei ole myöskään katkaisia käytössä. Joo, vakiokahvat on. Mä en sitten tiedä, onko siinä nyt mitään ihmeellistä. Keulassa täällä on tosiaan sitten alkuperäinen Sevi, lamppu. Ja ennen kuin joku sanoi, että runko on vino, niin se ei tosiaan ole vino. Sieltä vaan puuttuu ne kumit sieltä tankialta. Tai siis on siinä jotkut kumit, mutta ne on ohuemmat kuin ne orkikset. Niihin pitäisi hommata orkikset tai keksiä jotain vähän järkevämpää. Niin valosta vielä sen verran, että orkiksena PV:ssä ollut Sevi. Ihan hyvä kuntoinen. Osti se Italiasta tähän. Jep, jep. Täällä on sitten tämmönen motoneti, joku halppis työlisä, mikä ikinä onkaan. Joku työvaloledi. Pisti sen nyt kuitenkin, kun että näkis vähän paremmin. Mutta nyt alkaa olla jo aika valoisat kelit, niin ajattelin, että se voisi nyt päästä tästä irti kokonaan. En itse tykkää tuosta ulkonaista ollenkaan, niin joo. Ei anneta se siinä kuitenkaan haitata. Niin, renkaat täällä on noin Finspeed kopiot nastoilla, Delin. Tosi hyvää hintaa löysin ne käytettynä ja edellinen omistaja sanoi, että näillä on 200 kilsaa ajettu, niin kyllä mä ihan siihen uskon, kun oli aika hyvän näköiset. Vannelautaset on vähän kierot, niin kuin näkyy, mutta mä ajattelin, että kun hommaan kesänakin tähän, niin sitten päivitän samalla noi vanteekin sitten. No niin, sitten päästään tänne konehuoneeseen niin sanotusti. Ja sehän se aina kaikkia kiinnostaa eniten, että mikä on tekniikkana, niin no tässä nyt ei ole mikään kovin kummonen tekniikka. En sitten tiedä, tuleeko siellä joskus päivitystä tai jotain, mutta sen näkee sitten. En ole, niin kuin, ei ole ainakaan ollut mielessä, että tulisi heti, mutta katsoo nyt sitten joskus. Putkena tässä on toi perus vanha kunnon Kiannelli, koska
My Summer Carissakin on. Itse tykkään jotenkin tosta vakioputkesta. Olisin varmaan muuten laittanut sen, mutta kun toinpa yksenkin Annelin, kun se on siinä pelissäkin, niin ei siitä putkesta kuitenkaan sen enempää. Pyttynä täällä on tämmönen perus tarvike Power Plussa. Osti se uutena Vandamotorilta. Kerkesin vielä muuten saa halvalla, että olisiko se ollut noin 70, niin tätä videota kuvaa tässä oli 90, että niissäkin on näköjään hinnat noussut niinku oikeastaan kaikissa muissakin PV-osissa. Vaijerit tässä laitella pikkusen paremmin, että noin jo aika hirveesti tossa. Tää mä oon vähän niinku lyönyt tällä läjää, että pääsee testaa, että toimiiko tekniikka, toimiiko sähköt. Niin mulla olisi vähän niinku siistimistä luvassa. Tääkin on vähän patentti tohon räkäsaumalla vedetty tota loppupilli, sisävedetty loppupilli, kun sitä suositeltiin sillä, ja suosittelen ihan kaikille, että se ei syö tehoja ollenkaan, mutta saa paljon hiljaisemmat äänet, ja tuli pikkusen ohuempi. Täällä on vähän alumiinifoliota patenttina, mutta kyllä siihenkin joku järkevämpi ratkaisu keksitään. Ja kaasarinahan täällä on aivan vakio, 14-millinen Mikuni. Ja vakioputsari, joka on ihan paskasti kiinni, että siihen pitäisi laittaa ne kiristimet ja en tiedä, onko tuolla ei sitä pulttiakaan ollenkaan. Mut kuitenkin joo. Tekniikka oli varmaan aika lailla siinä. Ja ai niin, täällä on nää Horsepower Ignitioni sähköt, eli HPI-sähköt. Ostin ne suoraan HPI:ltä, niin 240 tuli ne maksamaan, että aika paljon, mutta otin tuossa huomioon, että vakiosähkötkin on nykyään niin kalliit. Mä myin itse yhdet vakiosähköt 150 ja ottaen huomioon, että ne on kuitenkin no sen 20-40 vuotta vanhat. Ja siihen kun vaihtaa vielä nuo kaikki puolat 150 jälkeen, niin siitä tulee semmonen yli 50 keikka helposti. Että sekin on jo sen 200. Ja HPI:lla, no se nyt on vähän kierrosherkempi. Ja sitten tota, valot pallaa paremmin. Tässä on 60 wattin valopuola. Vakiona se taisi olla noin 40 wattia. Joo, mitähän tästä oikein muuta sanois vielä. Että tää on mun mielestä aika halavalla saatu. Tää on osakasoista kasattu ja semmosta, että on tässä aika paljon uuttakin osaa sitten. Tankin käytin maalarilla ja tarrat on yliasentaja Pohmin tekemät. Että terveiset sinne suuntaan, jos tätä videota katsoo. Sivukoppakin löytyy, se on tuossa. Ja malautin noi tankin ja sivukopan niin maalarilla. Ja sitten vetäisin itse spreillä ton etupalan. Niin tähän on tullut jotain lakkavikaa, että tää on ruvennut halkeileen tää lakka. Ja toinen, vaikka mä ostin samalla tuolla rallikoodilla, niin tää on pikkusen eri sävyinen ton tankin kanssa. Kamerasta ne näkyy aika huonosti ne sävyt, että tää keltainenkin on oikeesti vähän niinku tummempi, mitä se tässä videolla on, mutta ei anneta sen kuitenkaan haitata tätä systeemi. Sivukoppa mulla on vielä kiinni, koska pitäisi sitä ilmanputsaria vielä vähän säätää ja tai laittaa kiinni ja ei sitä toista kumia siihen, että pikkusen pitäisi vielä projektoida. Tähän varmaan pitäisi kans keksiä joku, kun tää Kianalin räkinä ja kaikki paskat öljyt sun muut, niin tohon suoraan kromilokarille mä siitä vähän pyyhkäsin niitä ja renkaalle ja iskarille. Niin mä meinasin, että jos hommais semmosen 90 asteen kulma putke. Ne paskat menis tonne pihalle. Mut joo. Tässä tuli varmaan aika hyvin nyt sanottua ja videota varmaan tulee lisää. Kesällä tulee sitten ajovideo ja tykkää ihmeessä videosta, jos tykkäsit videosta ja pistä kanava tilaukseen, jos siltä tuntuu, että meikäläisen osuus oli varmaan aika lailla tässä. Kiitos, kun katsoit videon.